Tällä kertaa yrittäjyyden tiellä tutustutaan osuuskuntatoimintaan. Turussa toimiva osuuskunta Turun Tuulenpesä on käsittelyssä ja meillä on Anu Nurminoro, toinen perustajista paikan päällä. Tervetuloa. Joo, tai yksi perustajista, eli meitä oli perustamassa Tuulenpesää 7 henkilöä. Ja tällä hetkellä osuuskunnassa on 10 ihmistä mukana. Joo, se on pikkusen kasvanut ja muuttunut tässä kohta kolmen vuoden aikana. Niin 2009 perustettu käsi- ja taideteollisuusala on se, mitä teette, eli myytte omia tuotteita. No, teillä on myös sitten kurssitoimintaa, eli koulutusta ihmisille. On. Meillä on semmoisia lyhyitä kursseja, noin 1-2 päivän tai illan mittaisia, jossa sitten tehdään joku tietty asia ihan alusta loppuun asti. Kipinä siihen yrittäjyyteen tuli ulkomailta, tai tähän kyseiseen osuuskuntaan niin tuli ulkomailta Tallinnasta. Joo, eli oltiin opiskelukaverani kollegani kanssa Tallinnassa työharjoittelussa ja siellä ihastuttiin, koska siellä on paljon tällaisia tienvarsimyymälöitä, mitkä on just jossain talon alakerrassa. Ja sitten kun nähtiin toi paikka vapautuvan, niin todettiin, että se on just meidän paikka. Oliko niissä Tallinnan paikoissakin tällaista kurssipuolta vai toitteko te sen siihen lisää? Me tuotiin sen lisää, koska me ollaan opetettu pitkään ja se on meille kuitenkin yksi tärkeä osa-alue. Niin. Miten toi teidän osuuskuntaporukka kaiken kaikkiaan sitten muotoutui? No tosiaan tämän Jonna Oksasen kanssa me ihasteltiin tätä tilaa, kun se vapautui. Ja todettiin, että kahdestaan meillä ei ole rahkeita siihen lähteä. Ja sitten alettiin, kuitenkin on aika laaja tuttava piiri tällä alalla, niin alettiin kyselemään innokkaita ihmisiä ja saatiin sitten porukka kasaan. Siihen ensi alkuun tosiaan se 7 ja sanoit, että tuttava piiri, niin varmaan sitä myötä ne ongelmatkin oli aika pienimuotoisia, jos sellaisia oli. Joo, se on ihan totta, että lähes kaikki tunsivat toisensa tai sitten ainakin jollain tavalla olivat niin kuin yhteydessä olleet. Mutta varmasti kun käydään tällaista isoa kokonaisuutta muodostamaan, niin siellä on jotain sellaista, mistä joudutaan vähän vääntämään kättä ja vetämään köyttä. Aina on. Silloin kun on enemmän kuin yksi ihminen mukana, niin totta kai aina täytyy tehdä. Eli osuuskunnan sääntöjä kun tehtiin, niin ne tehtiin todella tarkkaan ja huolella. Eli mietittiin kaikki mahdolliset tilanteet. Ja sitten niitä on sitten vielä päivitetty, eli osuuskunnan sisäisiä sääntöjä. Et viralliset säännöthän menee jotakuinkin sitten sen osuuskuntalain mukaan, mutta teillä on sitten omat käyttäytymismallit myöskin. Meillä on omat sisäiset säännöt, kyllä. Onko niitä kunnioitettu? Kyllä niitä on kunnioitettu. Et tietysti aina sitten on jotain asioita, mitä on tuotu lisää siihen, kun on huomattu, että joku asia on hyvä sitten sopia keskenämme. Mutta te myös perustitte osuuskuntaan niin oman hallituksen nopeuttamaan ja selkeyttämään toimintaa. Joo, eli alun alkaen ne henkilöt, jotka asuvat Turussa, niin valittiin hallitukseen ihan siitä syystä, että se helpottaa erilaisten asioiden hankkimista, puhelinliittymien, netin, maksupäätteiden, ihan pankkitilikin. Siinä vaadittiin koko hallituksen jäsenten hyväksyntä. Niin. No, tuossa tuli joitain asioita, mitä on tarvinnut hoitaa ja mitä osuuskunnan perustaminen on vaatinut ja kerroit, että kahdestaan ette olisi pystynyt sitä hommaa toteuttamaan, että tarvitsitte muita, mutta minkälaisia satsauksia toi on kaiken kaikkiaan vaatinut teiltä? No alun alkaen jäsenet niin kuin lainasivat osuuskunnalle, eli ihan että pystyttiin hankkimaan erilaiset välineet ja laitteet. Aika paljon kunnostettiin jo olemassa olevia vanhoja huonekaluja, kalusteita ja sittenhän me ihan alun alkaen pintaremontoitiin koko toi tila, eli siinä oli ollut koirapäiväkoti ja sitten sen jäljiltä mentiin siihen. Tuossa oli yksi sellainen, missä oli helppo säästää, kaikki on tehty itse, kun osaamista löytyy. Joo, se on kyllä, että se on ihan myöskin, sanotaan, että se on
hyvä tämmöinen yhteistoiminnan lähtökohta, että tosissaan tehdään se tilakin sitten jo ihan oman näköiseksi. 3 vuotta nyt toimintaa takana. Tuulenpesä ei kuitenkaan vielä pelkillään teitä kaikkia elätä. Se ei elätä ketään meistä pelkillään, eli tosiaan kaikki tekevät jotain muuta työtä. Et meidän alallahan tuo opetustyö on yksi aika työllistävä ja sitten on myöskin osa tekee ihan eri alan työtä. Näetkö tulevaisuudessa kuitenkin sellaisen ajan, että Tuulenpesä voisi olla se ainoa paikka, missä hommia tehdään? Mä toivon, mutta olen kuitenkin ollut aika pitkään alalla ja en ole ihan varma, että kantaako siivet pelkästään sillä, että tekisin omia töitäni, mutta toivotaan, että ainakin jollekin meistä, niin, että siitä tulee se pääasiallinen toimeentulo. Mutta se mitä teette, niin on ymmärtänyt, että se on teille nimenomaan intohimo. Onko tämä osuuskuntatoiminta, voiko sitä luokitella teidän kohdalla myös jonkinasteiseksi harrastukseksi? No se on tietysti väärin sanoa, koska se on meidän ammatti, mutta totta kai se on myöskin sitä. Eli se on, silloin kun työ on rakasta, niin se on myöskin harrastus, mutta se on kuitenkin se, mistä me toivotaan, että me saadaan meidän toimeentulo. Tuossa kun mainitsit, että muita töitä joudutaan tekemään, niin se tekee tietysti aikatauluista aika ongelmallista. Se tekee aikataulusta aika ongelmalliset, joo. Eli silloin tietysti on hyvä, että pystytään jakamaan erilaisia yrityksen töitä. Muita ongelmia sitten, jos ajattelee tässä, mitä teillä on ollut 3 vuoden aikana, niin on ollut ihan niissä käytännön asioissa, kuten vaikka kirjanpidossa ja sitten just muidenkin asioiden säätämisessä, kun on monta ihmistä mukana. No siinä ei oikeastaan meillä on, eli ainut osuuskunnan ulkopuolinen työntekijä on, tai ostettu palvelu on kirjanpito. Eli se on kyllä ihan sujunut hyvin, että tehdään se itse niin pitkälle kuin pystytään ja sitten kirjanpitäjä jatkaa siitä. Ja sitten tietysti yksi hyvä puoli tässä teidän toimintamallissa on se, että teistä on tuki toisillenne. Se on suuri tuki, että tietyllä tavalla varmaan toi porukka on kasvanut semmoiseksi perheeksi kuitenkin, eli aika paljon nähdään toisiamme ihan vapaa-ajallakin ja tietysti sitten tuolla kun ollaan töissä, eli meillä on 4 keramiikon työhuoneet myöskin tässä, tai työhuone on tässä samassa. Te olette saanut myös hyvin itseänne esille, olette ollut erinäköisesti julkisuudessa ja sitten myös saanut muutenkin niin vietyä viestiä eteenpäin, eri tämmöisiä luentotilaisuuksia esimerkiksi. Joo, no mä olen itse pitänyt aika pitkään jo luentoja osuuskuntatoiminnasta, koska kuulun myöskin toiseen osuuskuntaan, jossa on ollut mukana jo 13 vuotta ja mä luulen, että tämä kokonaiskonsepti, mikä Tuulenpesällä on, niin se kiinnostaa mediaa ja se on tietysti meille tosi hyvä asia, että ollaan saatu aika lyhyellä aikavälillä itseämme suht tunnituksi jo Turussa. Niin sulla on vertailupohjaa tosiaan toista osuuskuntaa 10 vuotta enemmän takana. Joo. Onko näissä mitään eroja? No erona on tietysti se, että tuossa meillä on myöskin koulutusta mukana ja sitten samoissa tiloissa on 4 henkilön työhuoneet, jolloin se niin kuin muuttaa sitä. Eli koska Outolinnussa on kuitenkin pääpaino sillä myymälällä, mutta että ihan perusteet ja toimintaperusteet on samanlaiset. Tuossa vaikka teitä on paljon tekijöitä mukana ja saatte jaettua vastuuta ja sitä kautta ehkä justiinsa tehtyä mahdolliseksi sen, että tehdään toistakin työtä siinä ohessa ja näin edespäin, niin yhtä lailla kovaa työtä se on myös osuuskuntayrittäminen kuin mikä muu tahansa malli. On, totta kai se on, eli se tosiaan vie aikaa ja myöskin tietysti syö siltä oman työn tekemiseltä se, että aika paljon on tämmöisiä juoksevia asioita, mitä pitää hoitaa kuitenkin. Mutta tosiaan se, että vastuualueet on jaettu, niin se helpottaa paljon. Mikä tuossa hommassa on sun mielestä palkitsevinta? Kyllä se on varmaan se
se yhteisön tuki, se tulee siinä niin kuin luonnostaan. Mä luulen, että se on se yksi tärkein asia, mikä on. Sitten tietysti totta kai asiakaskontaktit on hyvinkin oleellinen. Teillä on sitä myyntiä ja sitä kurssipuolta, niin sieltä saatu palaute on tietysti varmasti aina tarpeen. Se on todella tärkeää. Ja hyvän palautteen saaminen on aina mukavaa tietysti. Teillä on myös kehittämissuunnitelmia, kuten kerroit, niin toiveessa olisi, että joskus se olisi sellainen, että Tuulenpesä olisi se ainoa paikka, missä sitten töitä tehdään. Missä näet Tuulenpesän tulevaisuuden sitten noin niin kuin, jos oikein lähdetään viemään ajatuksen virralla eteenpäin? No tietysti toivon, että niin toiminta laajenisi koko ajan. Että näissä tämänhetkisissä tiloissahan se ei pysty ihan mahdottomasti laajenemaan, että joissain asioissa on tullut jo seinät vastaan, mutta se on sitten varmaan aika kaukana tulevaisuudessa, että lähdetään sitä sen enempää laajentamaan. Mutta miten kun henkilökohtaisesti ajattelen, niin sehän on kuitenkin, Tuulenpesä on vain yksi paikka. Eli tarkoitus on, että myöskin niin kuin laajentaa tuotteita muualle myyntiin, jolloin sitten se toimeentulo siitä sitten paranisi ja kasvaisi. Tarvitaan esimerkiksi mahdollisesti tulevaisuudessa joku toinen tuotantotila, missä saadaan tehtyä enemmän. Niin, no se on tulee varmaan vastaan, jos meistä useampi rupeaa tekemään niin kuin enemmän täyspäiväisesti, koska nyt tosiaan kaikki tekee enemmän ja vähemmän osa-aikaisesti. Niin. Onko sä ajatellut sitten sitä, että onko se just se osuuskuntamalli, missä toimit jatkossa, vai onko sä pohtinut toisenlaisia ratkaisuja esimerkiksi vai omalta osalta? No kyllä totta kai sitä pohtii aina ja miettii esimerkiksi toiminimen perustamista, mutta kyllä se vaatisi ihan täydellistä heittäytymistä ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin jo, että en ole ihan varma, että kantaisiko siivet kuitenkaan. Minkälaisia ajatuksia muilla yrittäjillä on ollut tuosta asiasta? No mä luulen, että osa suunnittelee aika vakavastikin niin kuin painottamista siihen, että alkaa niin kuin enemmän ja enemmän elää niillä omilla töillään, eli tuottamaan enemmän. Mutta en tiedä, onko sitten kuitenkaan tarvetta perustaa vielä tällä hetkellä toiminimiä. Niin, että se on turvallinen ympäristö nyt, missä on tottunut toimimaan. Se on turvallinen ympäristö kuitenkin monella tavalla. Jos lähdetään siitä osuuskuntamallista noin niin kuin ajattelemaan aloittavia yrittäjiä, niin kelle se sun mielestä sopii? Minkälainen ihmisen pitää olla? No, ihmisen pitää olla aika joustava, pystyä keskustelemaan asioista ja pystyä myöskin nielemään se, että aina ei todellakaan saa sitä omaa tahtoaan perille. Eli se, että kun asioista on useampi päättämässä, niin yleensä ratkaisu on jotain siltä väliltä. Että kyllä usein asioista löytyy sitten ihan vastakkaiset mielipiteet ja sitten joku sieltä väliltä on sitten se, mihin päädytään. Mitä pidät sitten sellaisena ehdottomana antina, minkä se antaa? No se on varmaan paras anti on just se, että pystyy kysymään mielipiteitä töistään toisilta ammatti-ihmisiltä ja sitten ihan tämmöisessä muussakin arjessa niin saa tukea. Eli kyllä tuossa niin kuin sanotaan, että hyvät ystävät löytyy sieltä myöskin, eli se on yksi suuri asia. Se on jotain muutakin kuin vain työ. Opiskelijat pääsevät sulta kysymään lisää osuuskunta-asioista tai mistä tahansa muutenkin haluavat sitten ikinä yrittäjyyteen liittyen. Mulla on sulle vielä 10 sanan lista pienimuotoisena testinä. Katsotaan, mitä todella liikkuu sun mielessä. Eli nopeita, pikaisia vastauksia, mitä ensimmäisenä tulee mieleen. Tästä tulee ensimmäinen sana, se on perhe. Perhe on tärkeä. Loma. Aika outo käsite. Tuo on aika yleinen linja, tuntuu yrittäjyysmaailmassa olevan. Harrastus. Työhön liittyä.
Unohtumaton. Loma. Huolenaihe. Raha. Ilahduttava. Ystävät. Esikuva. Käsityöyrittäjä. Nautinto. Punaviini. Stressi. Tuttu. Pahe. Tupakan poltto. Kiitoksia Anu. Annetaan opiskelijoille esittää loput kysymykset. Kiitos. Jaana Korhonen Turun ammattikorkeakoulusta. Osuuskunta työllistää paljon ja sulla on myöskin toinen työ siinä rinnalla. Jääkö ollenkaan vapaa-aikaa? Aika vähän, mutta kyllä sitä jää, niin kuin tuossa totesin, että harrastus myöskin liittyy työhön, eli harrastan sitten kädentaitoja sen lisäksi. Mitenkä perhe suhtautuu tähän sitten? No perheessäni kuuluu tällä hetkellä ainoastaan 6 kissaa, jotka kyllä osoittavat mieltään, jos olen paljon pois kotoa, mutta aika hyvin suhtautuvat kuitenkin. Otto Suompää Turun ammattikorkeakoulusta. Kerrotko vähän koulutustaustastasi? No mä olen ensimmäiseltä ammatiltani olen puuseppä. Ja sitten olen valmistunut keramiikka-alan artesaaniksi. Ja sitten tässä vielä vähän vanhemmalla iällä niin opiskelin tuolla Wetterhoffilla niin muotoilupuolella myöskin artenomiksi. Mistä sitten olet saanut, että kuitenkin yrittäjyys ja tämmöinen ei liity oikeastaan näihin sun koulutuksiin, niin oletko saanut mistä ne avut sitten tähän? No itse asiassa mä olen kyllä käynyt aika monta yrittäjäkoulutusta sitten taas erikseen, eli olen käynyt niin kuin käsityöläisille suunnatun ja keramikoille suunnatun ja myöskin osuustoimintayrittämisen kurssin, eli niitä on kyllä, taitaa olla 5 kappaletta, joita olen käynyt. Ja ne on antanut nyt riittävät avut sitten tähän kaikkeen? En mä tiedä, saako yrittäjyyteen millään koulutuksessa riittäviä avuja. Että kyllä uskon, että se on kuitenkin aina, että tietyt asiat opitaan kantapään kautta, mutta on ne paljon antanut kyllä myöskin apuja. Kiitos. Olli Kiviniemi, Turun ammattikorkeakoulu. Mietin vaan sitä, että miten toi osuuskunta, että oliko se ehdoton valinta vai oliko esimerkiksi osakeyhtiö missään vaiheessa mielessä silloin, kun perustitte? Itse asiassa sitä mietittiin kyllä silloin, mutta osuuskunta on aika paljon kevyempi rakenne, eli se ei vaadi niin isoja niin kuin alkupääomia. Ja sitten varsinkin nyt tämän Tuulenpesän kanssa niin oltiin nähty, että osuuskunta on varsin toimiva yritysmuoto. Niin. Sitten tuosta voisin, sitä mainitsittekin jo, että välillä voi olla vähän haasteita joissain kohtaa saada se yhteistyö aina heti klikkaamaan sitten, kun on monta päättäjää, mutta onko teillä jotain ratkaisumallia siihen syntynyt? No yleensä keskustelu on paras, mutta tietysti jos on jotain tilanteita, niin missä ei sillä keskustelulla päästä ihan heti yhteisymmärrykseen, niin sitten on ihan niin kuin osuuskuntalain mukaankin, niin äänestetään silloin. Fanni Karlsson Turun ammattikorkeakoulusta. Mä sellaista mietin, että sitä tulevaisuutta ja puhuit siitä, että tavallaan toivoisit jossain kohtaa se elättäisi, niin näetkö sen tulevaisuuden kuitenkin osuuskuntana? Varmaan ainakin aika pitkälle näen. Eli osuuskuntahan on monen aloittavan toiminimen myöskin tämmöinen alkuolu, eli tämä osuuskunta toimii monelle tämmöisenä yrityshautomana myöskin, mutta itselle se sopii aika hyvin yritysmuotona. Mitkä ne on sitten ne jutut, mitkä sopii sulle henkilökohtaisesti? No, se on varmaan just tämä yhdessä tekeminen, eli se, että kaikki vastuu ei ole pelkästään yhdellä ihmisellä niin kuin asioiden ja yrityksen pyörittämisestä, että se vaatii kuitenkin, on sitten kyse toiminimestä tai osuuskunnasta, niin se vaatii aika paljon ihan se itse yrityksen asioiden pyörittäminen.
Suvi Aaltonen Turun ammattikorkeakoulusta. Tuulenpesä on kohtuullisen pienen ajan sisällä saanut aika paljon mediajulkisuutta. Joko teidät tunnistetaan kadulla? No en tiedä johtuuko mediajulkisuudesta, mutta tietysti varmaan osa meistä on tehnyt kuitenkin Turussa ja toistakymmentä vuotta myöskin opetustyötä, niin varmaan siitä syystä aika moni tunnistaa kadulla, mutta toivotaan, että johtuen tästä mediajulkisuudesta myöskin. Kiitos. Semmoista haluaisin vielä kysyä. Tuli mieleen, että voiko tuollaisella osuuskuntatyöllä niin kuin pistää rahaksi vai miten se sanottaisiin, niin että voiko sillä esimerkiksi ne 7 ihmistä oikeasti tulla toimeen osuuskunnassa tai osuuskunnan antamalla työllä ja sillä, mitä siellä tehdään? No kyllä sillä tavalla, että osuuskuntahan mahdollistaa semmoisen yritystoiminnan, jota kautta on kuitenkin mahdollisuus laajentua. Eli se, että jos löytyy tarpeeksi jälleenmyyjiä, niin kuin meilläkin on kuitenkin kyse myöskin tuotteiden myymisestä, niin siinä tapauksessa kyllä. Et se ei vaadi sitä välttämättä, että siirrytään toiminimeksi tai lähinnä tässä kohtaa sitten ehkä osakeyhtiöksi tai muuksi yhtiömalliksi. Ei vaadi, että ehkä suurin ero niin kuin osuuskunnalla on osakeyhtiön on se, että osuuskuntahan ei pyri tuottamaan yrityksenä voittoa. Että se on ainoastaan niin kuin se, että se pyrkii tuottamaan hyötyä niin kuin omille jäsenilleen, mutta ei ainakaan ole kauheasti nähtävissä, että ehkä olisi mitään osuuksia jakaa. Mikäli teillä olisi aika, rahat ja resurssit käytettävissä, niin millä tavoin haluaisit kehittää Tuulenpesän toimintaa? No uskoisin, että haluaisin laajentaa sitä ihan myöskin niin kuin tämä kurssitoimintaa. Ja nytkin meillä on tällä hetkellä esimerkiksi keramiikan polttopalvelu, niin sanotaan, että jos olisi enemmän uuneja ja enemmän tilaa ja sitten myöskin työhuonetiloilla on aika paljon kysyntää, että nyt ollaan vielä pystytty tarjoamaan se mitä on kysyntä, mutta se on aika lailla siinä äärirajoilla, varsinkin tämmöisiin sesonkiaikoihin, jotka on meille itsellekin sesonkiaika, niin joskus alkaa tosiaan tulla vähän seinät vastaan, laitteet ja tosiaan tilat vastaan. Mitkä olet kokenut, että on teidän tärkeimmät yhteistyöverkostot tai kumppanit? No sanotaan, että muut alan ihmiset on hyvin tärkeitä, että ei me suinkaan niin kuin tehdä yhteistyötä vain keskenämme, vaan myöskin muiden alan ihmisten kanssa. Ne on tärkeitä ja totta kai tietysti asiakaskontaktit on tärkeitä. Haitteko te jostain potkurista tai semmoisesta apua vai lähittekö te itse omalla tietämyksennänne? Sääntöjen tekemissä haettiin potkurista apua, eli sieltä oli suuri apu siihen, että saatiin säännöt tehtyä sitten näiden kaupparekisterisääntöjen mukaisesti. Vielä jatkoa tähän. Onko potkurin lisäksi ollut tässä matkan varrella jotain muuta ulkopuolista apua? Mainitsitkin sen kirjanpidon, mutta onko mitään muuta ollut? Ei varsinaisesti ollut muuta apua. Täytyy ihan mielenkiintoista kysyä, että mistä tulee nimitys Tuulenpesä? Mistä se on se idea tai se nimi lähtenyt? No se nimi lähti oikeastaan, sitä pyöriteltiin aika pitkään ja saatiin paljon ehdotuksia ystäviltä ja niitä oli kymmeniä, jos ei satoja erilaisia nimivaihtoehtoja. Mutta se vain sitten tuli yhtenä päivänä. Itse asiassa satuin näkemään harakanpesää, josta tuli sitten mieleyhtymä Tuulenpesää. Ja sitten todettiin, että se sopii aika hyvin, koska käsityöläisiä taiteilijoita pidetään vähän tämmöisenä tuuliviireinä. Niin jotenkin tämä paikka, me pyrittiin sitä tekemään sekä itselle että asiakkaalle semmoinen aika kodinomainen. Eli että siinä on mukava tulla, niin se on sitten se tuuliviirien pesäpaikka.